Joskus kuulee virheellisesti väitettävän, että ateistit vain uskovat siihen, että jumalia ei ole olemassa, että ateismi olisi vain uskonto. Toisaalta jumalien olemassaoloa perustellaan joskus sillä, että väitteitä jumalista ei voida kumota. Asia ei kuitenkaan ole näin yksinkertainen. Tieteessä väitteen esittäjällä on velvollisuus todistaa väitteensä todeksi. Kuka tahansa voi väittää mitä tahansa, mutta kaikkea ei tarvitse silti ottaa todesta. Väite ei muutu todeksi itsestään. Brittiläinen filosofi Bertrand Russell esitti kuuluisan esimerkin väitteestä, jota ei voida kumota. Maan ja Marsin välissä on kiinalainen teekannu, joka kiertää aurinkoa elliptisellä radalla, mutta teekannu on liian pieni huomattavaksi teleskoopeilla. Jos joku ei hyväksy väitettä teekannun olemassaolosta, olisi virheellistä väittää, että hänellä on sellainen uskonto, että teekannua ei ole. Sama pätee jumaliin. Olisi virheellistä väittää, että ateisti olisi uskova, jonka uskonto on, että ei ole olemassa jumalia. Uskova ei voi sysätä todistusvastuutaan ateistin harteille ja väittää, että koska ateisti ei voi todistaa Jumalaa olemattomaksi, silloin hän vain uskoo niin. Ajatus siitä, että Jumala on olemassa vain koska sitä ei voi todistaa olemattomaksi, olisi kerrassaan naurettava. Vain uskonnot esittävät väitteen Jumalan olemassaolosta. Ateisti vain torjuu perusteettomat oletukset väitetyistä jumalista. Ateismin lähtökohdat ovat erilaiset kuin uskontojen. Ateismi ei olekaan uskonto. Rauhaa ja rakkautta.